Rakkaat ihmiset, nyt on aika taas räntätä. Nyt räntätä oikeesti. Morjesta! Maailmassa on paljon ihmisiä, jotka käyttäytyvät ilkeästi. Maailmassa on myös paljon ihmisiä, joita Joona Hellman ei siedä. Ja tänään mä aion puhua niistä ihmisistä, mitä mä en vaan yksinkertaisesti siedä. Ootteks te valmiina? Koska mä elän tässä adrenaliinissa, että mä pääsen ränttää. Tähtiin kirjoitettu virhe. Mulla on tällä hetkellä niin paljon energiaa, että mä en oikeesti malta ottaa, joten ihan turha tässä nyt vaan istuskellaan. Eli sä tiedät mitä pitää tehdä. Sä tykkäät videosta, jos sä tykkäät mun jutuista. Sä tilaat mun kanavan, jos sä olet uusi ihminen mun kanavalla. Sä kommentoit alas, mitä sä haluat ikinä kommentoida. Ja nytten aletaan ränttäämään ihmisiä. No, oletko valmiina? Jos sä olet valmiina, niin pidä kovaa hatusta kiinni ja istu alas, koska nyt lähtee. Ensimmäinen ihmistyyppi, mitä mä en siedä, on epäarvostavat ihmiset. Antakaa mun aloittaa. Ihan sama, mitä sä teet, milloin sä teet ja miten sä sen teet. Sä et koskaan riitä. Sä et koskaan ole tarpeeksi arvokas heille. Sä et vaan yksinkertaisesti riitä heille. Ja mä en tiedä mikä siinä on. Ihan sama, vaikka sä ostaisit niille 1000 euron lahjakortin, niitä ei kiinnosta. Ne eivät arvosta sua. Ne on epäarvostavia ihmisiä. Ja mä olen tavannut mun elämässä niin paljon näitä ihmisiä. Mulla on ollut tämmösiä frendejä, ketkä ei arvostanut mun niinku arvoa. Ja hei, mulla on arvo. Mulla on arvo. Mä olen arvokas ihminen, joten sun pitäisi arvostaa mua. Mua on niinku alkanut turhauttaa tätä niin paljon, koska mä olen ollut aina hyvä frendi. Mä olen just tiiäks niinku ostanut heille ihania lahjoja, bla bla bla. Ja sitten kääntää mun selä silleen niinku tsch. Mä oon niinku tällä hetkellä mä oon parista mun frendistä silleen niinku, et oleks sä oikeesti mun arvon arvoinen? Tai oleks sä mun niinku ajan arvonen? Ja mä en tiedä. Mä tutkiskelen asiaa tälläkin hetkellä. Varmaan niin ihmiset just kattoo mun videoa, että mä oon silleen jep, just sä. No ei, vitsi. Mut oikeesti, ne ihmiset, ne ei kiitä sua mistään. Ei mistään. Mä en tiedä mikä siinä on. Mut ne ei vaan siis kiitä. Ne ei oo kiitollisia mistään. Ja silleen niinku ihan sama vaikka sä oikeesti niinku pelastais niitten hengen, niin ne on silleen mä olisin pärjännyt yksinkin. Sit sä oot tälleen, mulla on helkutin kuuma muuten. Mut siis tiiäks te niinku, siis jos sä koko ajan annat itsestäs, mut sä et saa mitään takaisin, niin silloin cut off, se friendisuhde päättyy. Ja tähän kasti myös kuuluu ne ihmiset, ketkä ottaa itsestäänselvyytenä kaiken. Mä olen ainakin ihan kyllästynyt siihen, että mun ystävyyttä pidetään itsestäänselvyytenä. Et ihan sama, mulle ei vaikka tekstata 3 viikkoa, mut sit kun mulla tekstaa, niin totta kai mulla on aikaa sulle. Okei, no mä oon semmonen ihminen, että mulla tietysti löytyy se aika, koska mä oikeesti arvostan mun frendejä. Mut silleen tiiäks välillä vaan haluaisi niinku herättää ne ihmiset silleen, että herää, että mäkään en oo ikuisesti tässä, jos sä pidät mua aina itsestäänselvyytenä. Pidäpäs huolta siitä. Toinen ihmistyyppi, mitä meitsi ei siedä, on ei-asianomaiset. Elikkä ne eivät tiedä asiasta mitään, ne eivät liity asiaan millään tavalla. Ne eivät siis yksinkertaisesti vaan niinku kuulu siihen asiaan millään tasolla. Mutta he silti päättävät, että se on ihan ok kommentoida, miltä heistä tuntuu. Niinku, millä tavalla sä kuvittelet, että se on ihan ok sun kertoa sun mielipide asiasta, mistä sulle ei ole mitään hajua? Esimerkkinä, jos joku seksuaalivähemmistön ihminen puhuu heidän omista kokemuksistaan ja niin miltä heistä tuntuu, ja sitten ihminen, kuka ei kuulu sen seksuaalivähemmistöön, tulee kertoa, mitä he ovat siitä asiasta mieltä, niin se ei edes ole vähän väärin. Se on itse asiassa todella paljon väärin, koska sä et voi tietää, mitä toisesta tuntuu, sä et ole siinä asemassa, sä et ole hänen sappassa, niin älä silloin puhu! Jos mä kuulen tollasta, joku ihminen tulee kommentoimaan asiasta, millä ei ole mitään hajua siitä asiasta, niin mä oikeasti sanon, että nyt sä niinku istut alas. Ja sitten ne on silleen, ei, kyllä mulla on asia, niin mä oon silleen, put it up again, and we see who has a problem. Musta tuntuu, että tästä videosta tuli ihan ekstra ärsyttävää. Älä tule puhumaan asiasta, jos et siitä mitään tiedä. Näille tyypeille mulla on semmonen vinkki, että puhu vasta sit, kun sulla on asiasta jotain tietoa. Ja mieti, mitä sä puhut. Koska jos sä oikeesti puhut asioista, mistä sä et tiedä mitään, ja sä et oikeesti mieti, mitä sä sanot, niin sä voit oikeesti, niinku sä lytistyt joku päivä, joku kaunis päivä, sä lytistyt kuin muurahainen mun kengän alle. Ja mä en tapaa muurahaisia usein, joten Okei, numero 3. Yksi käsi siis, niin nää on semmosia ihmisiä, ketkä mua henkilökohtaisesti todella paljon risoo. Nää niinku, nää saa mun silleen niinku ruuvit silleen vähän niinku, että älä tee noin. Eli nämä ihmiset ovat lyttävät ihmiset. Ihanaa. Lyttävät ihmiset ovat sellaisia, ketkä aina lyttää sut alas. Ne ei koskaan sano mitään hyvää, ne ei koskaan kehu sua, ne ei koskaan kannusta sua. Ne aina etsii positiivisesta asiasta sen negatiivisen asian ja tuo sen negatiivisen mielipiteen esille. Ja kaikki asiat, mitä sulle tapahtuu, on aina väärin. Ei niinku yksinkertaisesti, ne aina vaan lyttää sut, vaikka kuinka hyvin sulla menis, niin ne lyttää sut. Ja vaikka kuinka huonosti sulla menis, ne lyttää silti vielä lisää. Aina ne haluavat lyttää sua. Mitä? Ihmettä. Näin ei saisi sanoa, mutta mun mielestä nämä ihmiset on kateellisia.
Tää on mun mielipide. Tai silleen musta on tuntuu, että niinku, et miksi ne tekee tälleen, jos siinä ei ole mitään kateutta ilmassa. Vai onko se oikeasti noin iso persoonallisuushäiriö, että sun on pakko lyttää toisia. Niinku mä en halua sanoa just, että ne on kateellisia, mutta mä sanoin jo, eli toisaalta mä oon kussu mun tilanteen. Jos mä heitän esimerkki tällaisista lyttävistä ihmisistä, niin aika paljon mun omanikäiset kotikaupunkilaiset on lyttäviä ihmisiä. Kaikki mitä mä teen, niin on aina väärin. Mä oon niinku paskaa, mä olen roskaa, mä olen niinku yksinkertaisesti pelle, kun mä teen YouTube-videoja. Mut toisaalta, katso missä mä olen tällä hetkellä, niin aika huonosti siis menee. Mä vaan vihaan. Mä en siedä näitä lyttäviä ihmisiä, koska niinku miksi pitää lytätä toisia? Niinku oikeesti maailmassa on niin paljon negatiivista ilmapiiritä muutenkin menossa, niin pitäisi just enemmän tuoda toisiaan niinku ylös ja silleen niinku, hei, me pystymme tähän, me olemme yksi tiimi kohti ääretöntä ja sen yli. No sitten kohdassa 4, ihmiset joita en siedä, on monipersonaiset ihmiset. Ai, Aaro Vaalanteet ja Eero Vaalanteet ja kaikki salkkareiden hahmot, not today. Suomeksi sanottuna tämä tarkoittaa sitä, että on yksi ihminen, kenellä on monta jengiä, mitä tarkoittaa, että sillä on monta persoonaa. Sillä on joka jengissä, mihin hän kuuluu, sillä on oma persoona. Ja mä ymmärrän sen, koska mullakin persoona vähän vaihtuu, millaisessa ihmiskunnassa mä niinku olen tai millaisessa ihmisjengissä mä pyörin. Totta kai se on normaalia, mutta se, että sä oot aivan yö ja päivä, niin se ei ole ok. Monipersoonaiset ihmiset tekee myös sitä, että ne ei sano mitään mielipidettä, kun on niinku kahdestaan. Ne ei sano mitään tiettyä juttua niinku silloin, mutta sit kun ollaan jengissä, niin totta kai se silloin sanotaan. Jos niinku oikeasti mulla on käynyt pari kertaa tälleen, että mä oon jonkun ihmisen kanssa kahdestaan, se puhuu mulle silleen asioon, mä oon se, että joo, sä oot sitä mieltä, mä oon samaa mieltä. Mutta sit kun mennään porukkaan sen ihmisen kanssa, niin mitä helvettiä tapahtuu? Siis aivan täysin eri mielipiteet. Siis kaikki on nyt siis ihan täysin eri, mitä me ollaan puhuttu kahden kesken. Ja mä vaan on silleen niinku, että mitä? Mä ainakin ite pyrin siihen, että mä olen samanlainen kahden kesken, mä olen samanlainen porukassa, mä olen niinku, tiedäks, sama ihminen, ettei mulla ihan niinku kaikki mielipiteet vaihdu, enkä mä pelaa niinku jokaisen tiimiin ja silleen, olen tässä porukassa ja sanon tätä, ja olen tossa porukassa ja sanon tota, vaan oikeesti, tyypit, pysykää siinä yhdessä persoonassa, ja sillä pääsee pitkälle. Sitten kohta 5, eli viimeinen kohta, mitä mä en siedä, on siis kiusaajat, ja oikeesti mä tulen vähän lähemmäs. Mä tulen vähän lähemmäksi sen takia, koska mä sanon teille sen, että mä vihaan kiusaajia. Mä en siedä yhtään, mulla on niinku nolla toleranssi kiusaajien suhteen. En osaa puhua suomea, koska mua ärsyttää tää asia niin paljon. Koska kiusaajat, niinku... Mä en nyt välttämättä puhu pelkästään koulukiusaamisesta, vaan niinku kaveriporukan kiusaamisesta tai semmosista, kun on niitä ihmisiä, ketkä on aina äänessä, ketkä on aina kiusaamassa toista. Ja aina pitää ottaa se yksi ilmetikuksi ja sit sitä pitää niinku lytätä alas. Ja silleen niinku, siis jos mä saisin kaikki kiusaajat riviin, kaikki maailman kiusaajat riviin, niin mä sanoisin heille yhden sanan. Mä sanoisin vaan, että kun te menette nukkumaan, niin miettikää, teettekö te hyviä asioita vai teettekö te huonoja asioita tässä maailmassa? Ja nyt te varmaan ajattelette, että Joona Helman, mitä hyvää sinä teet? Niin yksinkertaisesti te voitte katsoa vaikka mun noita Joona ja Esa-videoita ja miettiä, miten tärkeistä asioista mä siellä puhun ja yritän auttaa ja inspiroida meidän nuorisoa. Niin kyllä mä ainakin yleensä, kun mä menen nukkumaan, niin mä saan, niin kuin mulla on semmoinen olo, että mä oon tehnyt jotain hyvää ja mulla tulee viestiä, että hei, että sä autat mua. Mutta nää kiusaajat, mitä hyvää te teette? Kenelle te teette hyvää? Niin kuin miten te edistätte yhteiskuntaa sillä, että te kiusitte muita? Kertokaa se mulle, koska mä istun tässä näin. Mä odotan. Antakaa tulla lista hyvistä asioista, mitä te teette. Niin mä luen mielelläni ne. Koska tällä hetkellä mä en siedä teitä. Ja enkä usko, että kovin monetkaan sietää. Ja niin kuin kiusaajat, ei. Kyllä tyypi. Siinä oli ihmisiä, joita mä en siedä. Ja niinku mä tiedän, että varmaan meni tunteisiin joillain ihmisillä ja nyt mua nyt revitellään ihan joka puolella taas aivan niinku auki, kuinka paska ihminen mä olen. Mutta niinku, jos sä samaistut tähän videoon, jos nää on samoja ihmisiä, keitä säkään et siedä, niin pistä tälle videolle peukku pystyyn ja kommentoi alas faktatieto, jos sä oot sitä mieltä, että edes yksi näistä tyypeistä, niin säkään et siedä niitä. Niin katsotaan, ollaanko me ihan niinku samalla aaltopituudella. Ja musta tuntuu, että me ollaan kyllä aika paljon samalla aaltopituudella, koska te olette mun katsoja, te tykkäätte musta ja mä tykkään teistä tosi paljon. Niin tiiäks, niinku musta tuntuu, että me ollaan aika samalla aaltopituudella, eiks näin? Mutta mulla on tällä hetkellä oikein todella kuuma, koska tää ränttääminen on niinku hiostavaa ja studiovalot vaan pauhaa mun päälle. Ja mä olen silleen niinku, että mä en enää pysty tähän näin. Mutta te tiedätte, mitä pitää tehdä, eli pistätte sen peukun ylös, koska te tykkäätte musta niin kovin, että te rakastatte mua, ai. Ja te tilaatte mun kanavan, koska te rakastatte mua niin paljon, ai. Ja te kommentoitte alas, koska te rakastatte mua niin paljon, ai. Ja te otatte mun sosiaaliset mediat haltuun Instagramiin ja Snapchattiin nimimerkillä Joona Helman, koska te rakastatte mua niin paljon, ai. Rakkaus on ihanaa, rakkaus on vaan rakkautta ja elämä on rakkautta. Ja mä haluan toivottaa teille oikein mukavaa loppupäivää, kun olette katsoneet tämän videon ja te olette huippuja, mä rakastan teitä, te rakastatte mua, kaikki on hyvin. Nähdään ensi videossa, morjestaa!